Kaikkihan tietää, että retkeillessä ja patikoidessa niin on tosi ärsyttävää, jos repussa on jotain tavaroita ja sitten ne kilkka ja kolkkaa joka askeleella. Esimerkiksi maakiiloja, nämä on tämmöisiä, mitkä pitää ääntä kovasti, tai sitten tämmöinen tripodi, mitä voi vaikka monopodilla pitää kädessä kun kuvaa, mutta sitten se tälleen värisee. Tai sitten esimerkiksi tämmöinen linkkari, mikä saattaa aueta taskussa tai repussa. Siinä on helppo ratkaisu. Kuminauhoja, mutta kuminauhoja ei kannata ostaa mistään marketista, koska ne on aika kalliita silleen siihen laatuun nähden. Niin parempi kuin ostaa vaikka tämmöisen polkupyörä sisäkumin, vaikka uutena ihan 2 eurolla tai sitten jostain vanhasta fillarista ottaa. Ja tästähän voi leikata tämmöisen sopivan kokoisen kaistalleen. Ja tämän kun laittaa tähän, vaikkapa tähän tripodin päälle pariin kerroin, niin ei kilka enää. Sama homma jos laittaa vaikka maakiilat kiinni tällä, niin voi olla rauhallisin mieli, että ei tarvi kuunnella sitä sitten koko ajan kävellessä. Näin. Tämähän ei mikään uusi keksintö ole, eikä meikäläisen varsinkaan, mutta jos joku ei tiennyt tästä, niin tää on ihan hyvä tipsi. Ja tämmönen normaali kokoinen maastopyörän sisäkumikin, niin tästä nyt varmaan saa sen 100 kappaletta ainakin tommosia. Sitten mitä leveämmän leikkaa, niin sitä vahvempihan se on se nauha. Tämmöisessä on jo puristusvoimaa ihan kunnolla. Ei noin vahvoja kuminauhoja liikkuu niitä saakaan kaupasta. Eihän tämä tarvii retkeillessä käyttää. Kyllähän tämmönen vinkki toimii ihan missä tahansa muussakin systeemissä. Että kannattaa kokeilla. Sitten näitä tietysti vähän haisee kumille, mutta siitä pääsee kun saippualla pesee noin, niin se haju loppuu siihen. Semmonen vinkki. Toivottavasti jollekin oli hyötyä tästä.